Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. Sanoi mulle töissä pomo, painu tältä vittuun homo. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. Sekosi vaimolta vintti, kun olikin äijä hinti. Palle, ska du komma lite? Det gör jag faktiskt. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. No olikin iskä meidän, rikahevusken reijän. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. Vaikka kaunis on annan anus, niin rakkaampi onkin Janus. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. Ei sormissa tuoksuu chili, on pystyssä pikkurilli. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. On mielessä aina peppu, kansaja onkin heppu. Mikä tää Jannu on? Piersaukko. Ihana. Kypä, näin mä katon ryntäilen täältä, mä en voi itselleni mitään. Kymppi. Tää on niin hieno biisi, niin hieno, niin kuin me kaikki, tai siis ihmiset yleensä, kun ne tulee kaapista ulos, miettikää Ruoto Rottingilla ja sanotaan, että mä oon erilainen, mä oon sellainen. Tää on ihana biisi, kymppi, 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 kymppi. Joo, sitten tuntui tämmönen vanha ruotsalainen kansansävelmä viettävä, mutta Kale on vakavan näköinen. No juu, kappale ihan kiva. Kappale oli ihan kiva, mutta teksti. Meillä päin Espoossa ei tällaisia, ei katsella hyvällä, ihan niinku näkereitäkään, ei. 3. Meillä päin Espoossa tällaisille kavereille tungetaan halkoperseeseen ja toimitetaan Siperiaan. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. Sanoi mulle töissä pomo, painu tältä vittuun homo. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. Sekosi vaimolta vintti, kun olikin äijä hinti. Palle, ska du komma lite? Det gör jag faktiskt. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. No olikin iskä meidän, rikahevusken reijän. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. Vaikka kaunis on annan anus, niin rakkaampi onkin Janus. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. Ei sormissa tuoksuu chili, on pystyssä pikkurilli. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. On mielessä aina peppu, kansaja onkin heppu. Mikä tää Jannu on? Piersaukko. Ihana.
Kypä, näin mä katon ryntäilen täältä, mä en voi itselleni mitään. 10. Tää on niin hieno biisi, niin hieno, niin kuin me kaikki, tai siis ihmiset yleensä, kun ne tulee kaapista tulos, miettikää Ruoto Rottingilla ja sanotaan, että mä oon erilainen, mä oon sellainen. Tää on ihana biisi, 10. Joo, sitten tuntui tämmönen vanha ruotsalainen kansansävelmä viehättävä, mutta Kalle on vakavan näköinen. No juu, kappale ihan kiva. Kappale oli ihan kiva, mutta teksti. Meillä päin Espoossa ei tällaisia, ei katsella hyvällä, ihan niinku näkereitäkään, ei niin. 3. Meillä päin Espoossa tällaisille kavereille tungetaan halkoperseeseen ja toimitetaan Siperiaan. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli lopputulos. Sanoi mulle töissä pomo, painu tältä vittuun homo. Tulin minä kaapista ulos, ja arva mikä oli